sitten 1916, jolloin Murmanin rata valmistui, niin tästä Kantalahdesta tuli sen yksi asema ja se oli sitten niin kuin merkittävä vaihe tämän kaupun kasvun kannalta. Kaupunkioikeudet sai vuonna 1938. Ja käydään siinä nyt sitä valottaa etsimään. Vasemmalle. Vasen käsi on se, missä on peukku. Sanoin. Peukalo on oikealla puolella. Eli nyt katsotaan tästä, ja sanot, että jostain kaupasta saisi mahdollisesti vaihdettua tuota valoa. Taitaa vähän matkaa tuonne. No, kyllä. Tämä nyt... Käy tuosta hotellilta kysymässä, että vaihtaako sen, otettaisiin oikealle ja koukataan tuosta vasemmalle. Ottakaa vielä hetki tässä. Rahaa vielä. Onko sulla kanssa lähtöä?